Tässä syntyy energiapuuhaketta, jonka Biovatin rekka kuljettaa voimalaitokseen lämmön tuottamista varten. Energiapuun tuotantoketjua seurataan ja ohjataan mobiilijärjestelmällä. Kaukomarkkinat toimitti Biovatille Panasonicin kannettavat Toughbook-tietokoneet, joiden avulla Fifth Elementin tuottaman järjestelmän pyörittäminen käy kätevästi toimistossa, tien päällä ja metsän siimeksessä. Järjestelmä mahdollistaa koko tuotantoketjun vaiheiden sähköisen kirjaamisen. Se on tietysti, sanotaan varsinkin siinä vaiheessa, että jos tulee niin kuin kuljetusohjelmissa jotain muutoksia, yllätyksiä, autoissa tulee jotain rikkoja tai muita, ja sitten on sellaisia kohteita, missä on tarkkaan aikataulutettu, että milloin täytyy tavaraa olla jossain. Et sellaisen hallinnassahan se on hyvä. Että sä tiedät, että mihin esimerkiksi kuorma olisi pitänyt mennä, jos tulee joku vaurio ja sitten heti ruveta katselemaan siihen korvaavaa kuljetusta esimerkiksi. Mobiilijärjestelmää käyttävät kaikki tuotantoketjun jäsenet. Myös hakkuriauton kuljettaja hyötyy siitä.